Allianssi on siis semmoinen järjestöjen järjestö, sanotaan joskus, semmoisen kattojärjestö kaikki Suomen nuorisojärjestöille. Ja siellä on yksi hallitus ja sitten tämmöinen KV-jaosto, eli kansainvälisen politiikan jaosto. Ja siellä mä toimin puheenjohtajana. Joo? Miten niin kuin, tavallaan semminkin nuoruuden määrittely, jotenkin tuntuu, että YK jäsenmaissa ihmisillä on niin erilaiset elämänkaaret, että 29-vuotias nainen on käytännössä niin kuin matriarkkavaiheessa jossain maissa ja niin kuin, ihmisten elinjärjestelmät on niin lyhyitä, että tavallaan tuossa tulee vähän semmoinen vähän niin kuin pohjoismainen eturyhmäajattelun tunnelma, että se ehkä niin kuin, miten te niin kuin, olette ajatelleet sen? No, ajattelu tästä on ollut vähän se, että on yritetty välttää tämän ikäkysymyksen sillä tavalla, että on ajateltu, että nuoret on demograafinen ryhmä, jolla on niin kuin erityiset tarpeet. Ja nuoret ovat ne, jotka muuttaa pois omasta niin kuin perheestä tai kodista. Se ihminen, joka opiskelee, joka siis menee opiskelusta töihin ja on tässä niin kuin välivaiheessa. Ja sillä tavalla on yritetty niin kuin, määrittää tämä konsepti nuorista. Mutta se on tosi vaikeeta, ja varsinkin jo Euroopassa, jos katsotaan, sä oot niinku nuori, jos sä oot mies, sä oot vielä nuori, kun sä oot 35. Ja Suomessa taas, kun sä oot 30, niin sä oot jo aika aikuinen. Niin tää on aika vaikea kysymys, ja se on yritetty vähän niinku laittaa erilaisia esimerkkejä, mutta ei ole mitään niinku konsensus edes Euroopassa siitä, että mitä on nuori ihminen tai aikuinen ihminen. Kun tämä on suomalainen pohjoismainen aloite, niin onko kuitenkin jo näköpiirissä, että mitkä muut maat ja mahdollisesti vielä Euroopan ulkopuolelta niin tulisi ehkä kannattamaan tällaista päätöslauselmaa? Mä en tiedä siis niin kuin maista sillä tavalla, mutta yksi maa, mitä on ollut Euroopassa tosi positiivinen kaikki näihin niin kuin nuorisokysymyksiin, on Portugali, joka yleisestikin YK:n yleiskokouksessa on kirjoittamassa tämmöisen niin kuin nuorisoresoluution tai niin kuin vetämässä sen aika usein. Portugali ja sitten Etelä-Amerikassa heillä on tämmöinen nuorten oikeuksien sopimus ja siellä onkin aika paljon maita, jotka on innokkaita tästä tematiikasta ja olisi mahdollisesti mukana tässä. Ja sitten koko Etelä-Eurooppa nyt, niin siellähän ne ajattelee tosi paljon näistä nuorten oikeuksista, koska siellä on aika haastava tilanne tällä hetkellä. Sitten saammekin nähdä, mitä tapahtuu arabialueella tai arabimaissa, mitä siellä tapahtuu, kun uudet valtiot muodostuu. Me otetaan huomenna Skype-yhteys tuohon Cecilia Pellosniemeen, joka on siis Suomen YK-nuorisodelegaatti tänä vuonna. Ja Cecilian koko sen delegaattivuoden teema on tämä nuoret, rauha, turvallisuus. Ja nyt niin kun pyrkinyt tämän vuoden aikana sit paljon puhumaan erilaisten ryhmien kanssa tästä tästä aloitteesta, niin on tullut esille se, että me tarvitaan tällainen globaali koalitio, jotta tämä niin kuin menisi eteenpäin. Ja kuten oli naisen rauhaturvallisuus päätösasemankin takana, se oli järjestelmällinen pitkä tällainen niin kuin strateginen työ siinä takana, niin mitä sä näet, että mikä on se seuraava steppi niin kuin tälle aloitteelle, mitä meidän pitäisi tehdä? Tai miten me voidaan luoda se globaali koalitio? Mun mielestä tällä hetkellä pitäisi olla jotain tämmöisiä konkreettisia projekteja tästä koko tematiikasta. Esimerkiksi jossain maassa tai konfliktialueella pitäisi niinku tehdä tämmöisiä nuorten jotain niinku projekteja nuorten osallisuuden parissa ja nuorten niin kuin hyvinvoinnin parissa ja siitä niin kuin laatia jotain tutkimusta, joka oikeasti voisi käyttää tässä lobbaustyössä ja sillä tavallakin luoda tämmöinen, jos kutsutaan globaali koalitio esimerkiksi. Nyt on ollut vähän puhetta Indonesiasta, mutta niin kuin jotain tämmöistä konkreettisia projekteja, joka oikeasti sitoo eri järjestöjä ja eri maita yhteen tässä projektissa. Mitään ajatusta siitä aikaperspektiivistä, että kuinka monesta vuodesta mahdollisesti on kysymys tai jopa vuosikymmenestä. Mitään omaa ajatusta ei tietenkään kukaan voi tietää, mutta tämä on sellainen asia, mitä voi mennä tosi nopeasti, esimerkiksi jos Yhdysvallat suostuu tähän ajatustapaan tai ajatusmalliin.
toisaalta mun mielestä varmasti kestää ainakin 10 vuotta. Mä en tiedä, jos tää on optimistista tai niin kuin pessimististä, mutta ainakin 10 vuotta mun mielestä. Joo. Puhutaan nuorten oikeuksista, niin säkin sanoit, että jotta ne voi mennä eteenpäin, niin nuorten pitää vaikuttaa ja vaatia sitä muutosta tai muuta. Mutta sitten joskus tuntuu, että ne, jotka on päättämässä asioista, niin on harvoin nuoria tai sitten niitä vaikutuskanavia. No, Suomihan on ihanteellinen siitä, että mehän ollaan kansalaisjärjestö, on ihanne maa, että täällä on aina jotain niinku vaikutus, mutta että mitä kautta sit se pitäisi se vaatimus tai se oikeus hakea tai mitä se sitten suosittelisit, jotta nuoret sais äänestysvoimen, jotta nuoret vois vaikuttaa ja jotta nuoret vois vaatia näitä oikeuksia? No, mä halusin sanoa nuorisojärjestöt. Tää on niinku tosi tosi tylsää vastaus. Toisaalta mun mielestä se on niin kuin paras tapa organisoida ihmisiä ja antaa nuorille valtaa. Euroopan tasolla, EU:n sisällä ja vielä enemmän Euroopan neuvostossa nuoret ja nuorisojärjestöt, niin heillä on aika semmoinen vahva niin kuin, no, ei ehkä vahva, mutta semmoinen lupaava asenne EU:n ja Euroopan neuvoston sisällä ja nuorisojärjestöjen kautta, niin voimme niin kuin oikeasti antaa nuorille valtaa ja mahdollisuutta sanoa jotain jostain. Toisaalta esimerkiksi Euroopassa nyt on tämmöinen European Citizen Initiative tullut ihan kuin tämä, mitä se on suomeksi, kansalaisaloite Suomessakin, mihin tarvitaan, siis Euroopan unionissa tarvitaan 1 000 000 allekirjoitusta, että saadaan jotain komission agendalle. Ja tämä olisikin nuorille yksi tapa vaatia oikeuksia, kerätä 1 000 000 allekirjoituksia. Mutta nuorisojärjestöt on niinku yksi mun mielestä hyvä tapa vaikuttaa. Tässä on hyvä tapa, mikä on nuori, koska tuntuu, että nykypäivänä Suomen nuorisojärjestöt on aika lailla lapsijärjestöjä. Että jos olet nuori, niin sulla ei ole enää paikkoja niissä, niin kuin kaikissa. Mm. Sille ylipäätään, että se on aika mukainen, koska rahoitus on tiukassa, niin lapset on helppo kohderyhmissä nuori. Tämä on ihan hyvä analyysi, että toisaalta se on just se, että me pitäisimme niinku vaatia se tila järjestöjen sisälle tai sitten luoda ihan omia niinku järjestöjä tai struktuuria toimimaan, koska Suomessa meillä on mahdollisuutta, on rahoitusta, on niinku lainsäädäntö, joka tekee se mahdolliseksi